pika mainoskuvaus komennuksella. Mitä muuta kuin Helsinki? Nyt ollaan menossa kohti Helsinkiä Sörnäisiin. Mennään tuonne ohjelmakaupan toimistolle. Kymppikerros TV7, ei. Ohjelmakauppa. Nyt mennään 8. kerrokseen ohjelmakauppaan. Ohjelmakauppa on just muuttanut tänne ja se välittää kaikki kotimaiset ykkösarvista. Tänään me mennään kuvaamaan sinne Jaakko Saariluoman Lavat auki kertoilla maailma. No niin, ja täältä löytyy kertojamanageri Jani Avelinin toimisto. Kyllä, täällä on kuitenkin kaikki pohjat. Paatutuotto lyyssiä. Sigman 18-35. Joo, ei oo mitään ongelmaa. Oikein hyvä. Mä sostin, et se ei ihan niin jäi. Niin. Yrittäjällä huoleks vähän minuutin. Kuvat sekataan vaan äänenvuonna. Haluaisin lähelle, et se ei näy kuvassa. Ja sitten on. Mutta et se on kaupunki. No niin, siellä alkaa sulle eetteri valmis. No niin, mennään repi. Sitten mennään. Me paurotellaan pienetkin. Joo, pikku hetki me odotellaan. Näkö ääni? Ääni. Ole hyvä. Moi! Mä lähden tänä keväänä stand-up-kiertueelle ympäri Suomen. Ois tosi kiva nähdä just sun yleisössä. Käy ostamassa liput osoitteesta lavatauki.fi. Nähdään! Mitäs täällä komerossa nyt tapahtuu? Rakennetaan äänitys. Studio tästä komerossa. Niko Kivelän vanhoja banderolleja. Äänijärjestelmä. Tää on kyllä Roope Salminen mun mielestä. Eikö niin onkin? Missä se Kivelä sitten? Kivelä oli täällä lattialla. Annapa yksi. Tarvitaan vielä yksi. Tää on kyllä hienoa. Tää on Roope ja Nikon äänityskoppi. Aivan viimeisen päälle. Tää on hienoa. Pistetään puikko kiinni ja testataan. Se olis Auperokin melkein hyvä. Joo. Ääni on aivan mahtava. Ei tästä parempi, ei oo kaikua yhtään. Kokeillaan opetetaan aikaan. Testataan, täällä pyörii. Olis tosi mukava nähdä just sut yleisössä. Käy ostamassa liput osoitteesta lavatauki.fi. No niin. Miltä se näytti se meidän äänityskoppi? Helvetin. Näytti hienolta, joo. Mä en tiedä, siis kun Janilla oli molemmat kädet varattu ja joku hiplas mua koko ajan, en tiedä kuka se on voinut olla. Ammattimaisempaa. Sen olisi pitänyt äsken näyttää, että on meidän äänityskoppi. Se oli komea. Se oli meidän pro. Mä siinä, kun mä oon itse äänittänyt siellä myöskin. No niin, nyt on kuvaukset kurkissa ja se oli siinä. Nyt on aika vaihtaa maisemaa.